On vähän tämmönen oudos tilassa. Miksi mulla ei ole muita pötsyjä kuin nämä kaksi tässä nyt lähittävällä? No esimerkiksi siksi, koska ollaan mummolassa. Mä kuvaan näin, niin tää on helpompaa. Niin tää on tosi tylsää ja tällä mä en leiki. Tää on tämmönen rumaapina. Tää ei tää hirveä rumaa, mutta en hirveästi tykkääkään. Mut siis en tiedä, siis täällä on niin tylsää. Ja yksi asia mua... Nyt me puhutaan siitä asiasta, miksi mä en tykkää, kun mun kaverit lähettelee mulle viestejä niiden uusista petseistä. Mun paras kaveri tuntuu, että se leveilee mulle. Se lähetti semmoisen viestin, kun siinä oli silleen, että kato, mä ostin määräkoiran LPS-torilta. No se on mulle tosi epäreilu, koska mä en saa tilailla tai mitään. Mä en yhtään tykkää. Älkää lähettäkö mulle viestejä enää kaverit, mitään semmosia. Varsinkin Säämmi, koska se sitä tilailee nykyään koko ajan vaan petsää varmaan pian rupee. Mut siinä menee tosi paljon rahaakin. Mua ärsyttää oikeasti se niin paljon, että mä itken pian. Koska mulla ostetaan vaan niitä, joita lähtee pää. Nykyään mä vaan heitän ne johonkin. Mä en leiki niillä. Mun mummi sanoi, että kun sen kaverilla on semmosia petsejä, joita ei lähde pää, niin se ehkä vois käydä ostaa. Mut ei se siitä ole vuosi, joten en usko. Mut mä oon myös virkkailu. Mä virkkasin tämmösen petsen tämmösen maton ja tästä voisi tehdä peitokin. On virkannut ihan itse. Mummi on kyllä vähän tehnyt, mä en jaksanut. Niin tämmösen on virkannut. Tää on silitysradalla, koska miettikää nyt tämmöstä vertaan tuohon. Tästä mä en tiedä. Mä oon virkannut nää kaksi joskus silloin, kun mä harjoittelin vielä virkkaamista. Sitten tää on kaulahuivi. Mut joo. Tää asia koskee myös niistä, että kun mä en, kertokaa mulle kommenteissa, miten voi vaihtaa nimeä, koska mä en halua olla mikään Jemina Söström, koska mä en halua kertoa oikeasti mun nimeä. Se on jotenkin niin, mä en yhtään tykkää, joten kiva. Ei oo mulle kivaa, koska mä en halua, että mun sukunimeä varsinkaan nähdään, joten... Ja mä poistin täältä tosi paljon videoita, ne yhtäkkiä vaan katos onneksi, koska mun kaveri kestä äsken puhuin, siellä on nyt vaikka Sofia, ihan sama, se ei ole Sofia. Niin ei sen naama ei saa näkyä tai mitään, joten me ei tehdä enää storytimea. Meidän kaikista, voidaan me tehdä storytime, mutta me tehdään se petseillä, koska sen isä ei antanut. No ei se mitään, ei mua haittaa. Mä voin kuvata itteeni, mutta en mä sitä nykyään enää tee. Mä tykkään petseillä. Hei. Muutos. Mä oon sit tämmönen apina. Tänne ei kiinnosta. Mut joo, kertokaa mulle. Ja please tilatkaa mun kanavaa. Mä voin koulussa sitten kertoa kaikille mun nimen, kun se on niin outo. Mut en pojilla. Pojat on niin... Tänne ei jääty, koska ikkuna on auki. Mut huomiseen!